Rakas joulupukki, olen jo vuosia kaivannut uutta tietokonetta vanhan, hajonneen tilalle. Siksi toivonkin, että tänä jouluna saisin lahjaksi oikein kunnon kannettavan tietokoneen. Pukki! Ole hyvä. Kiitos! Hyvää joulua! Tähän nyt on ihan kaikki sen Aatamin aikaista mallia. Miinaharava. Ei tällä kyllä tee yhtään mitään. Hei. Hyvä Elisan väki. Nykyinen tietokone jaksaa hädin tuskin pyörittää Miinaharavaa ja Masa Mainion auton rakennuspeliä. Akkukin on jo kovin heiveröinen. Aika ajoin minusta tuntuukin siltä, kuin joulupukki olisi varastanut konetta pakkasessa. Siksi toivonkin teiltä uutta konetta. Sellaista, jossa kerrankin olisi tehoja pyörittää näitä nykymaailman pelejä ja ohjelmia. Auto. Onko se